Moikka Päätaloviikon vieraat Taivalkoskella ja ihan ympäri maailmaa. Mä olen Taika-Petteri ja mä haluan toivottaa teille aivan erityisen valoisaa viikkoa. Toivottaa teille myöskin erityisen lämmintä viikkoa ja toivon, että seuraavan tempun aikana teille tulee samanlainen fiilis kuin vaikka Savotan iltanuotiolla. Mutta näitä tulitemppuja saa sitten tehdä ainoastaan täysi-ikäiset sirkustemppuilijat ja mikin oikeastaan ainoastaan äitin luvalla. Tämän viimeisen tempun nimi on Päätaloviikolla on hyvä meininki ja se menee näin.